Heipä hei kaikille siellä YouTuben toisella puolella. Ja tervetuloa seuraavaan mun arvostelua kautta pelailua tällaisesta pelistä kun... Kohta se tulee. Kyllä, Manhunt 2 PSP:llä. Ja katsotaan nyt, että miten tää arvostelu menee. Mä vähän selittelen tästä pelistä samaan aikaan, kun mä pelailen tätä tässä. Ja eiköhän sitten hypätä itse pelin pariin. Jotenka siis, Manhunt 2 julkaistiin vuonna 2007 PSP:lle. Peli alunperin julkaistiin Pleikkari 2:lle, mutta myöhemmin sitten tälle PSP:lle. Ja itse pelailen tätä PS Vitalla. Ja tämän voi siis ostaa melko halvalla. 4 eurolla taisin itse ostaa tämän PlayStation Storesta. PSP-peleistä tietenkin. Ja peli on kauhua, mutta tästä silti löytyy aika paljon todella hyvin näkyviä elementtejä, kuten esimerkiksi tämä Splinter Celleistä tuttu stealth-elementti, eli siis pysytellään vihollisilta piilossa ja pistetään henki pois silloin, kun he eivät katso sinua päin. Ja olen itse hieman pelannut tätä peliä, joten tiedän suunnilleen, miten tässä pelissä tulisi edetä, mutta en ole niin perillä kummiskaan pelistä, että pystyisin speedrunnaamaan tai muuten vaan masteroimaan tämän pelin, että kontrollit tiedän ja idean pelissä. Mutta juu, varmaankin täältä pistetään New Gamea ja tuossa on aika hyvä. Pitää pistää aika korkealle tämä videon takia. Sane tai Insane. Pistetään Sane ja Save Game. Ja mä overwritaan. Joo, siis tämä episode Awakening, joka on siis tämä ensimmäinen episodi. Niin tämä ei ole mun oikea tallennus. Mä jouduin poistamaan tämän muistitilan syystä tämän pelin kerran. Ja mä nyt siis pelaan tätä eri muistikortilla, kun missä se mun parempi tallennus on tai oli. Joten overwritea tosta. Save completed. Näin. Awakening loading. I'll scout ahead, Danny. Get your head straight and follow me. Head straight, follow you. That's it, Danny. Listen to me and I'll get us out of here. No niin. Tää video näyttää sen verran hyvältä, että mä en aio lähteä noita videoasetuksia muuttelemaan, mutta joo. Enemies will not see you in the dark. Your health bar turns dark blue when you are safely hidden. Elikkä nyt se on valkoinen, nyt se on sininen. Mutta juu, niin kuin näette, niin Splinter Celleistä tuttu varjopiileskely on tässä pelissä aika vahvassa osassa. Elikkä mennään tämän kaverin ohi tästä tälleen vähän hiljempaa, kun ollaan täällä varjossa. The radar shows you the location of the enemies. En ehtinyt lukea, mutta tiedän kyllä mitä tää tarkoittaa. Eli siis tuo nuoli tuolla, skipataan nämä, mutta tuo nuoli tuolla alavasemmalla, tai tuo kartta tuolla alavasemmalla, missä on noita keltaisia nuolia, niin he ovat vihollisia. Ja me yritetään päästä tämän kaverin ohi juuri silloin, kun hän katsoo tuonne toiseen suuntaan. Ja nyt hän katsoo tänne päin. Ja nyt mennään. Mene Danieli. Noniin. Ja vielä yritetään tämän kaverin ohi päästä. Noniin, mene. No, hienosti. Kyllä. Eipä nähnyt yhtään mitään. Ja grafiikat pelissä 2007 PSP-peliksi on aika hyviä. Siis sen aika nopeasti kyllä huomaa, että tämä peli on PlayStation 2-peli. Tai PlayStation 2 ajan grafiikoilla tehty. Koska kyllähän niitä on todellakin kehittyneempiä PSP-pelejä kuin tämä, mutta en itse katsonut heti ensimmäisenä tämän pelin grafiikoita.
Mutta itse ainakin pidän niistä. He'll help me. This is insane. No niin. You target an enemy face him and press hold L and R buttons. No niin. Sitten pidetään L:ää pohjassa, niin saadaan, odotetaan punaista. No, nyt lähti. Ja kallosta läpi. Ainakin niin luulisi. Killed him. Ei kun naama. I feel sick. I feel sick. Ja laatta lentää. Mutta juu, elikkä niin kuin näette tuossa, niin hieman sumeassa näytössä me näimme juuri ensimmäisen teloituksen tästä pelistä. Ja älä yhtään nouse sieltä, kuule kaveri. Joo, näimme ensimmäisen teloituksen, ja teloitustapoja on tosiaan 3. Lievä, keskiverto ja brutaali. Ja näitä 3 sitten indikoi 3 erilaista väriä, eli valkoinen on lievä tappo ja yleensä nopein ja kivuttomin. Ihan niin kuin näistä joku olisi kivuttomia. Ja oranssi. Oranssi on sitten keskiverto. Ja punainen on vaan aivan helvetin brutaali. Ja tässä nytten jäi vähän tässä puhumisessa vähän jää jälkeä tästä pelistä, eli pistettiin tuosta... Mitä? Mutta joo, pistettiin tuosta äsken tommonen mielisairas hullu pistettiin maahan ihan paljalla nyrkeillä, ja siitä tosiaan nähtiin, että tää Daniel Lamb, joka on siis tämä päähenkilö, niin hän ei ole tappelija. Ja sehän se pelin idea onkin. Juu, muistetaan. Elikkä haetaan varjo. Näin. Siellä näette, että siellä on äijä. Kopautetaan. Mitä? Eikä se näe mua? Ei. Vittu. Fruitcake? What? Ei jumalauta. Vittu, eihän tästä tule yhtään mitään. No niin, nyt päästiin piiloon. Eli siis mä tiedän sen silloin, kun toi menee punaista keltaiseksi toi nuoli tuolla alavasemmalla. Nyt se kattelee tuota varjoa, että onko siellä ketään, mutta ilmeisesti ei ole. Vai onko? Hehe. Pistetään tommonen keskiverto tappo. Eli tosiaan ainoa ero näissä tapoissa periaatteessa, tietenkin jotkut tapat on erilaisia, mutta ainoa ero näissä tapoissa ensimmäiseen peliin verrattuna on se, että niin kuin näette, niin se saattaa joskus mennä negatiiviksi tai todella sumeaksi toi... Saadaanko toi? Saatiin toi ase tuosta pöydältä, mutta menee joko negatiiviksi tai todella sumeaksi toi näyttö, kun niitä tappoja tapahtuu. Aha. Törmäs seinä. Mutta että se menee se näyttö todella sumeaksi tai muuten todella huonosti näkyväksi sen teloituksen aikana. Ja mä en yhtään tiedä, minkä takia on sen tehnyt, koska pelin ikärään 18. Ja kuitenkin kun mietitään, että ensimmäisessä Manhuntissa näitä sensurointeja ei ollut, mä nyt käytän sanaa sensurointi, niin pistää aika nopeasti miettimään, että miksi Rockstar? Miksi teitte näin? Mutta itselläni se ei ainakaan pelikokemusta yhtään pistä matalemmaksi, että... Jaha. Hissi meni vituiksi. Katsotaan, jos tää lähtisi täältä liikkeelle. Tuolla oli joku kaveri. No, päästään. Mennään tänne. Press triangle when beside a wall to the wall hack. Juu, tämän mä tiedän. Katsotaan, onko sillä ketään. Meillä on näköjään tuommoinen... Kukas tuo on tuommoinen... sairaanhoitaja. Mutta nyt on vähän enemmän kuin sairaanhoitaja. Juu,
otetaan ihan rauhallisesti. Eli siis varataan, että kaveri kääntyy ja tullaan selkään. Itse asiassa tullaanko me selkään? En osaa sanoa. Noniin, käännypäs nyt. Aja, hän kääntyi. Mennään tänne. Tässähän on varjo meille, niin mennään tähän. Tähän odottelemaan ja tökätään seinää veitsellä, että tehdään ääntä. Pienikin ääni siis hälyttää nämä vartijat paikalle. Katsotaan nyt, kun tänne tulee toi kaveri. Juu, se tulee vähän tutkailemaan. Ei hetkonen. Toi ei oo sairaanhoitaja. No ihan sama, pistetään hengiltä. Ja veitti kallosta, Silmänamia. Ajattelin, että se olisi tullut se sairaanhoitaja. Tai kai sitten. Käydään täältä näin hakemassa uusi veitsi. Ja mennään kattelemaan, mitä täällä on. Authorized access only. Tallennus, okei. Voitais kohta mekin lopetella tätä videota. Siinä oli kaverilla vähän huonompi tuuri. Niin kuin sanoin, niin nämä valkopaitaiset kaverit ei taida enää olla ihan... Aha, mennään sinne piiloon. Ei taida enää olla ihan tehdä hommia ihan sairaanhoitajina. Taitaa vähän enemmänkin olla mennä tuonne vartijan puolelle, että pidetään järjestys kunnossa. Juu, tähän taidetaan jättää tällä kertaa tämä peli. Eli mä voisin vielä katsella noita videojuttuja, jos mä siis teen seuraavaa jaksoa tälle pelille. Mutta juu, eli jos dikkailitte, niin antakaa mun tietää. Mä en nyt aio sanoa, että tyhjätkää tilakkaa kommentoikaa, koska se on aivan teidän päätettävissä. Mä tein tämmösen pikkukokeilun, että mitä mieltä ihmiset musta on. Juu, peli oli siis Manhunt, ja kyllä jatkan peliä todellakin, jos haluatte. Mä itse rakastan tätä peliä niin kuin kirjaimellisesti. En ehkä kirjaimellisesti, mutta pidän tästä pelistä todella paljon, ja ei siinä mitään. Tämä oli tässä, ja toivottavasti näemme vielä uudemman kerran. Se on heippati rallaa.